Elikkä hello. Me ollaan henkisesti lomautettu podcast ja tässä toinen juontaja on Juuli. Joo, sitten täällä nurkkauksessa niin Samuli tunnetaan nimillä. Pitää vähän leuhkia heti tähän alkuun, että mulla on aika monta tämmöistä nimitystä, mutta Samppa, Sam, Pakkasen raiskaama pulkannaru. Kauhea. Mutta kyllä sitä ei voi käyttää, koska mulla on tää 2 kilon kinkku tässä sylissä. Niin... Mitä sä oot ihan kauhea. No niin, joo, mennään asiaan. Minkä takia me ollaan täällä tänään? Niin, no siis meidän podcastin nimi tuli tossa jo selville. Henkisesti lomautettu podcast. Ja ketä me ollaan? No, haluatko kertoa, että miksi me päätettiin aloittaa tää podcast? Niin, no siis tilanne lähti, sanotaan ihan hemmetin arkisesta hommasta. Elikkä mitä? Mä olin chillaamassa kotona ja sitten Juuli päätti yhtäkkiä, että hän tulee kahville, ei mitään. Sitten siellä oltiin puolisoni kanssa ja Juuli kanssa juotiin kahvia. Sitten me alettiin Juulikaan jäppää kaiken maailman seteistä. Ja mehän ollaan aina jäpätty vähän niin kuin kaikesta. Menty ihan ääripäähän. Laidasta laitaa. Niin, että siitä se lähti sitten, että mä en tiedä, no pitäisikö meidän pistää podcasti pystyyn. Että mä etin ihan läpällä se aluksi siinä. Mäkin otin sen silloin ihan läpällä silleen, niin. Että ihan fani juttu. Mutta sitten se jäi pyörii päähän. Jep. Sitten se mullakin jäi pyörii niin pahasti tonne kalloon, että sitten mä vaan päätin, että mä heitän Juulille vaan pissa, että olisiko oikein. Sitten mä otin paineet siitä, että luuleekohan se nyt, että on edelleen joku läppä, että jouduks mä oikeasti kaiken maailman tulostaa kaiken maailman esitteet tästä hommasta ja myydä kuin taloa, saatana. Kyllä se meni heti ensimmäisestä. Mä olin silleen, että juu, miksipä se ei. Niin kuin mä olin hetkessä, että pitäisikö miettiä, mutta ei. Että kyllä mä pääsen niin hyvin toteuttaa itseäni tässä, koska mä oon aina semmoinen pälättäjä. Niin kuin Samppa ja Samppaan puoliso kyllä tietää, että mä en pidä päätäni koskaan kiinni. Mutta mieleensä pahoittajille terkkuja. Tää ei sitten ole mikään lapsiystävällinen juttu. Silleen, että tää on tämmöistä aikuisten lätinää ja huumoria. Saattaa ehkä tulla välillä vähän sille laidasta laitaan. Tää on vähän silleen, että ei mitään niin vakavaa paitsi joskus. Että mä en oo sit kenenkään terapiaa kustantamassa, että mulla on ihan tarpeeksi tekemistä itsekseni. Itse omien. Niin. Ai kauhea. Eli tosiaan siis koko meidän systeemi lähti siitä, että heitettiin ihan vaan läppää asiasta ja tässä nyt sitä ollaan. Istutaan sohvalla ja höpistään pienet investoinnin jälkeen. Eipä kai tässä nyt sit mitään muuta. Meillä on näköjään podi pystyssä ja pari tuotantohenkilökuntaakin tuolta löytyy tuolta jostain taustalta. Välillä ne pyörittelee varmasti aika paljon silmiä ja häpeä silmät päästään, mutta... Ja me tarvitaan se punainen lippu ehdottomasti. Että joo, kyllä täällä jotain merkkejä meille pitää näyttää, että niin... Minä ja Samppahan ollaan siis tutustuttu silleen niin kuin Sampan puolison kautta. Niin. Eli siis Sampan kanssa ollaan tavattu niin kuin Sampan puolison kautta. Ja mä olin Sampan puolison kanssa samassa duunipaikassa ja sitten me ruvettiin Sampan puolison kanssa hengaamaan paljon ja viettää aikaa, niin sitten Sampan kanssa ruvettiin lätisää kaikennäköistä kahvipöytäkeskustelua ja shittiä, että tästä nämä nyt sitten lähti. Ja hauska hommahan tossa on just se, että me ekan kerran nähtiin just täällä Lohjalla. Että mehän ollaan molemmat, niin kuin sanotaan, että kotoisin Vantaalta. Juu. Että mäkin olen syntynyt niin kuin Louhelassa ja mun isä asuu edelleen niin kuin tuolla Vantaalla, niin tullut pyörittyä teiniaikoinakin paljon todennäköisesti jo samoissa piireissäkin silleen, niin kuin, että... Niin, ja molemmat pyörinyt just jossain Myyrmäessä ja Martinlaaksossa teinivuosina siellä gettoilemassa. Niin Niin ihan hauska silleen, että sitten yhtäkkiä niin kuin tutustuttiin sit oikeasti silleen niin kuin Lohjalla. Että varmaan ollaan siis, tiedetään samoja henkilöitä ja tunnetaan silleen niin kuin... Kaikki lähtenyt pakoon sieltä Vantaalta. Niin... Lohjalle. Niin, Lohjalle. Et en tiedä, menikö niinku toi pakoreissu kauhean putkeen no sitten. Ei, että mutta itse en tässä ainakaan todennäköisesti olisi Lohjalle jäämässä enää. Ja eli siis tää on niinku siinäkin mielessä ihan hauskaa varmasti kuunneltavaa, että kun ollaan mies- ja naisoletetut, niin tulee vähän semmoisia erilaisia näkökantoja ja ajatuksia. Ja varmasti vähän erilaisia maailman kuvat ja ajatusmaailmat meilläkin on kumminkin. Joo, siis eihän meillä niinku, sen takia me ollaan näin hyviä kavereita, että eihän meillä ole lähellekään niinku sama ajatusmaailma. Ei, nimenomaan. Ja kun mäkin on tämmönen TikTok-jäppingmeister tavallaan, että mä jäppään siellä TikTokissa, niin se on semmonen mun lempinimi ehkä. Tää on hauska tehdä tämmösen konkarinkaan hommia täällä. Konkari? No konkari, mitä mä oon kattonut, niin sulta tulee melkein päivittäin ainakin yksi TikTokki tai story. Tyyli, mä jäppään aina kaikkea shittiä vaan. Mullahan lukeekin siellä storissa tai siellä biossa siis. Lukee niin kuin, että jeppään vaan shittiä ja laitan kaikkea mun koirasta tänne. Joo, ja siis mä oon ihan pappa kaikessa editoinnissa yömmässä. Niin sä oot vähän papa. sen takia mä oon ulkoistanut tämän kaikille muille, että mä oon vaan jauhamassa shaibaa täällä. Ja sit tiiätkö, sinä oot semmonen muumipappa ja sun kumppani on semmonen muumimamma. Papukkamehua. Tätä ei tarvi leikkaa tuo kohta.
semmoisella kysyvällä ilmeellä, että anteeksi nyt mitä sinä siellä Minion huutelet. Tämä meidän podin nimi, tämä henkisesti lomautettu podcast, niin haluatko vähän avata sun omiin semmoisia, että miksi me päädyttiin tähän nimivalintaan? No siis yksinkertaisuudessaan mehän ollaan henkisesti lomautettu. Moni vihaa tätä, mitä mä nyt sanon, mutta kokemusasiantuntija. Niin, no siis joo, tietyllä tavalla. Ja sitten muutenkin lisäyksenä tähän, että meidän tuotantohan siis yritti tuossa noin sitä nimeä lypsää meiltä moneen kertaan, mutta me ei oikein päästy yhteisymmärrykseen siitä nimestä tai silleen, että yhteisymmärrys joo, mutta me ei oikein tiedetty, kun niitä vaihtoehtoja oli niin paljon. Niin sitten meidän tuotanto teki meille jopa semmoisen pyöryläsysteemin, mikä sitten valitsi meille nimen, mihin me ei siltikään oltu sitten tyytyväisiä ja sitten päädyttiin tähän henkisesti lomautettu podcastiin mieluummin. Että sori tuotanto, oli varmasti tosi mukava tehdä meille kyselyitä ja muita ja loppupeleissä sekään nimi ei kelvannut, mutta näillä mennään. Kyllä mä väitän, että toi nimi on ollut vaikein prokkis tässä hommassa. Siis varmaan ihan oikeasti. Muutenhan nämä kaikki muut hankinnat ja muut on ollut ihan easy go, mutta... Niin. Toisaalta no mä oon nyt tämmönen pappa, niin mulle on niinku, ai että anteeksi kaikille. Muumipappa. Joo. Nyt voi ehkä vähän leikata. Otetaan toi äskeinen pois, kun mä loukkasin just vanhuksi. Mitäköhän? Niin, en mä tiedä mitä muutakaan oikeastaan tähän sanoisi tähän alkujuontoon. Et meillä tulee tuossa noin... Niin, kerran viikossa olisi ainakin alustavasti tarkoitus julkaista. Kyllä, mä sanoin, että tällä voidaan alkuun mennä. Joo, että tässä olisi meidän tämmöinen alkuintro, pieni tutustumisheitto ja jatketaan sitten seuraavassa jaksossa. Jep, se on moro. Kiitos näkemiin.